Tervetuloa kanavalle ja yllätys, yllätys. Täällä on vieraana Petteri Kallonen Perniöstä ja mä olen itse Paimiossa. Mitäs Petteri kuuluu nyt? Are you listening? Damn. Kiitos kysymästä. Ihan hyvää, ihan hyvää. Ihan hyvää talvea kohti, joulua kohti. Joo, itse en hirveästi tykkää näistä kovista pakkasista, kun auto ei liiku, nimittäin sähköllä pitää ajaa bensalla, kun saksalaiset laittanut siihen tuommoisen ihme eston, että jos on yli 9 astetta pakkasta tai enemmän kuin 9 astetta pakkasta, niin bensa pistetään päälle ja sähkö pois. Mutta hei, keskustellaanpa hieman ajankohtaisista asioista, ja ajankohtaiset asiat, ne on tyypillisesti 3 asiaa on ajankohtaista, ja ne on Venäjä, Venäjä ja Venäjä. Niin kuin yksi sulle erittäin rakkaat aiheet. Kyllä, niin kuin yksi poliitikko Häkämies sanoi tuossa 5-6 vuotta sitten, ja sitä paheksuttiin todella paljon, että ei tuommoista saa sanoa. Eli siinä oli Suomen, mitkä ovat Suomen suurimmat uhat, niin ne on Venäjä, Venäjä ja Venäjä, kaikki 3 uhkaa. Ja se on totta. Ja nyt ollaan sitten, sä oot varmaan kuullut ja nähnyt näitä, eli tästä ankkurigeitistä lähtien tähän niin sanottuun pakolaistulvaan. Minkälaisia? Joo, pakolaistulvaa, siitä mä oon niin kuin enemmän tietoinen. Pakolais, okei. Okay. Sen verran siis meidän piti, mun piti jossain vaiheessa ottaa tuossa 3-4 viikkoa taaksepäin niin juttua siitä ankkurihommasta. Nimittäin tämä kiinalainen alus, joka ankkurilla veti kaasuputken poikki ja myöskin taisi vetää myös tietoliikenneputken poikki, niin nyt on tullut uutta tietoa siitä. Eli sinnehän, mä lyhyesti sanon kertaan sen verran, että tämä kiinalainen alus pysähtyi siellä pienellä alueella, siellä, missä on tämä Venäjän tukikohta Itämerellä. Ja siellä vaihdettiin venäläinen miehistö tilalle. Ja sitten kun se on mennyt tuosta ohi, niin se on raahannut ankkuria ei 100 metriä, ei 500 metriä, vaan valtavasti kilometriä, ehkä 10, ehkä 100 kilometriä, ja siltähän ankkurista lähti yksi pala pois myöskin. Ja kaiken kaikkiaan siihen liittyy kummallisen, mutta otetaan joskus sitä tarkemmin, kun vähän selviää lisää siitä, mutta se on selvä, että se kiinalainen alus oli syyllinen, ja se käytännössä tarkoittaa, että Putin oli syyllinen. Putinhan sanoi, että ei hän tiedä edes, mitä putkia ja kaapeleita siellä kulkee. Ja sitten niin. Hetken aikaa, niin sen jälkeen Putin sanoi, että, tai Kreml sanoi, että joo, että joku on särkenyt meidän kaapelin mukaan. Aivan, aivan. Mutta sitten sä oot enemmän tähän pakolaisasiaan pakolla. No en mä nyt siihen perehtynyt, omaan. Mutta se on uutisista. Ja kuuluu uutisista. Siis se on niin kuin ylipäätänsä hauska sille, että joissain säännöissähän lukee, tai en tiedä säännöissä onko väärä mittaus, mutta se, että sulla pitää olla ajoneuvo, että sä pääset niin kun rajan ylitys niin kun tilanteeseen, että sä et voi vain niin kun kävellä sinne. Että sulla pitää olla ajoneuvo, niin he ovat antaneet heille polkupyörät, millä tuut, koska se on ajoneuvo. Niin. Sitä mä en tiedä, että pitääkö oikeasti olla, mutta venäläiset... Mä oon kuullut näin, että pitää olla. Joo, right. Et sen takia niille onkin laitettu semmoinen lasten pyörä, että hei, tuolla te laillisesti voitte mennä siihen, niin kuin, että teillä on ajoneuvo. Joo, ja alun perinhän se oli semmoinen ajatus, että ne on annettu niille. Oikeasti ne on maksanut niistä 300-700 euroa kappaleelta. Ja sitten niin, kun... ja ties, kui tyhmä olisi muuten, mieti mikä se järkeenkävä juttu on, kun sä näet, että ne taluttaa sitä, koska ne ei pysty ajaa sillä, niin minkä takia sä maksaisit 300 euroa jostain, että sä talutat sitä, ei kun kyse on siitä, että kun sulla pitää olla ajoneuvo. Joo, mutta kyllä ne on, oikeasti ne on maksanut, kyllä niitä on kysytty, niin niitä on pakotettu, että nyt maksat tästä, ja jos jollakin on ollut enemmän kuin 300 euroa, niin siltä on kaikki otettu pois. Kaikki ruplat otettu pois ja kaikkea muuta tällaista. Ja nythän ensimmäiset
niin sanotut pakolaiset asiat on käsitelty ja yksikään ei ole saanut turvapaikkaa, mutta sitten useat on saanut kielteisen päätöksen ja niistä osa on jo lähtenyt Suomesta eteenpäin jonnekin Keski-Eurooppaan tai jotain muuta. Mutta kaiken kaikkiaanhan tämä on selkeä hybridivaikuttamisjuttu Venäjän osalta. Ja nimenomaan sellainen, että Kreml ja Putin ja nämä muut pässit siellä ajavat sitä, että Suomi olisi sekasaltoisessa tilassa ja menisi ihan sekaisin näistä pakolaisista. Ja tiedätkö, miten tyypillisesti nämä tulee tuonne rajalle? Siis mistä ne tulee? Niin, no siis eihän ne venäläisiä ole. Ei, osa on ollut Valko-Venäjän rajalla, Valko-Venäjän ja Puolan rajalla, ei ole päässyt Puolaan. Ja sitten joku on sanonut, että hei, tuonne Suomeen voisi mennä. Ja sitten FSB, eli tämä Venäjän valtiollinen poliisi, onko se sitten FBI-tapainen yksikkö, niin ne hommaa niitä sinne salakuljettajien avulla. Ja sitten kun Raja-Jooseppi jäi viimeiseksi paikaksi, niin sitten ne kuljetetaan sinne busseilla ja autoilla ja muuta tämmöistä. Ja siinä on semmoista huijauksen makua niin kuin viimeisen päälle kaiken kaikkiaan. Eli voi voi sentään. Ja mutta sitten niin tärkeä juttu, ennen kuin mä annan sun kysyä seuraava. Se, että onko tämä laillista tai ei käännyttää niitä pois, on. Onko rajan sulkeminen oikein? On. Tämä mikä ihmeen kansleri se nyt onkaan, tämä oikeuskansleri, niin se on ihan sama, mitä ne sanoo. Suomen raja voidaan sulkea turvallisuussyistä. Se on se ajaa kaikki, mutta nämähän ei ole pakolaisia. Nämä ei oikeasti ole pakolaisia, vaan nämä on pakotettuja ihmisiä. Ja niin omituisista maista, että ne voi oikeasti sitten osoittaa tai olla turvallisuusuhka Suomelle. Niin, ja mun mielestä Pekka Haavisto sanoi jossain, että kun hänhän niin kuin suosii tätä pakolais, niin kuin ei semmoista turvapaikanhakijoita, no, että hän näyttää yleensä niille sitä vihreätä valoa, että minkä takia hän oli tässä kohtaa sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu, että rajat kiinni. Ja hän mun mielestä kiteytti sen hyvin, että kun nämä ei ole semmoisia ihmisiä, mitkä on elänyt oikeasti karuissa olosuhteissa, no, että ne on ollut oikeasti pitkään hädessä, että nämä ei ole niitä niin kuin sellaisia, että nämä on niin kuin tullut vaan jostain, että ne ei ole niin kuin sellaisia sotaa, hätää kärsimässä ole. Tai jotain ja enimmäkseen nuoria miehiä, siellä on joku hassu nainen ollut, mutta enimmäkseen nuoria miehiä, jotka vilkuttelevat kameralle, kun ne menee sitä ohi. Niin. Ja sitten seuraava, tiedätkö, Joutsenon turvakeskus, silloin kun sieltä pääsi etelästä yli, niin ne meni Joutsenon turvakeskukseen. Mitä ne teki ensimmäiseksi? Otetaan kännykkä käteen ja näpelöidään tieto. Hei, tänne Suomeen kannattaa muuten tulla. Tämä on ihan homma. Mutta sitten on uhattu siellä rajalla, että et sitten tuu takaisin tai muuten. Niin. Tämmöistä. Mitä mieltä sä olet, että onko tällä mitään suurta vaikutusta, kun nyt on presidenttivaalit tulossa, niin voiko joku vaaliehdokkaista ottaa tästä niin kuin, tiedätkö, semmoisen porsaan reiä, mitä voi käyttää hyödyksi äänijutuissa esimerkiksi. Joo, siis ainoa, josta Putinille on hyötyä, siis tämmöinen Putin-hölmötyyppi on Väyrynen. Se ei onneksi pääse kauheasti ääneen, se on se hyvä juttu, mutta hän saattaisi tehdä kaikenlaista tämmöistä. Ja hän todennäköisesti tulee sanomaan, että me ollaan nyt liian rajuja Venäjän suhteen, että ei se niin paha ole. Mutta se on paha. Venäjä on paha. Näinhän se menee. Näinhän ja tiedätkö, hei, sitten vielä yksi juttu. Luin tänään, vai eilen, kun se oli, niin netti Helsingin Sanoma jutusta. Eli mä tilasin muutamaksi kuukaudeksi niin Helsingin, Digi Helsingin Sanomat. Ja siellä oli jännä semmoinen, kun niitä plaraa niitä artikkeleita siellä diginä, niin ne oli tutkinut sitä, että mitä vaimot ja äidit tuumaa venäläisistä, jotka on sodassa. Hei, lähetetäänpäs niille sukkia, lähetetäänpäs niille vaatteita. Meidän pojat taistelee siellä länttä vastaan saavuttaakseen
voiton natseista ja muuta tämmöistä. Sitten jos joku mainitseekin siellä, että hei, että onko tämä nyt järkevää tämmöinen homma, tämmöinen sodan käyminen, ei älä, ei, nyt et saa, nyt lopeta tämmöiset puheet. Niin se on jännä, sieltä tulee ensiksi venäjäksi ja sitten ne on kääntänyt ne siinä, kun sitä kelaa, ne on kääntänyt sen suomeksi. Se on ihan käsittämätöntä, miten tyhmiä venäläiset voi olla, ihan siis umpityhmiä, mutta yksi asia sen selittää, että taidat tietää, mikä selittää, miksi ne on näin tyhmiä. 70% venäläisistä ei ole koskaan käynyt ulkomaan. Ne ei tiedä, mitä tarkoittaa ulkomaat. Se on ihan käsittämätöntä. Ne elää jossain pimiössä. Niillä on oma kupla. Ihan kuplassa, joo. Ja Putin kertoo niille, mitä tehdä. Mutta hei, tämmöinen pläjäys tällä kertaa. Kyllä. Tätä oli toivonut muun muassa pelaaja nimimerkillä oleva kaveri, että pitäisi meidän keskustella näistä asioista. Nyt se tuli. Tähän loppu vielä, niin jos joku on katsonut tätä tähän asti, niin kommentoikaa ihmeestä ja vastatkaa tähän kysymykseen. Haluatteko nähdä meiltä presidenttivaaleihin liittyviä videoita, kun se nyt kuitenkin lähestyy? Me joo, mun mielestä voitaisiin tehdä sellaisia. Totta, kyllä, totta, juuri näitä me voitaisiin tehdä. Tehdään, jos kiinnostusta riittää, ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykää katsomassa. Petterilläkin vielä jollain lailla kanava on olemassa, mutta että on YouTube. On se. Vaan ehkä enemmän tuolla TikTokissa nykyään. TikTokissa enemmän, silloin sullakin hirveä määrä siellä tilaajia, joku yli 10 000 sille malliin. Mutta okei, hei, kiitoksia kaikille tähän asti katsoneille ja kommentoikaa alle ja pistäkää peukkua mielellään kanssa. Kiitos ja moi. Morjes.